Morkonelli, hei prallaa. Täällä ollaan Allikarissa. Kalat löytyy. Ensimmäinen reikä. Yksi aave ylhäällä, tommonen pieni. Ja tuota niin, katsotaan jos nyt löytyis niitä isoja, ne pääsi viimeksi karkuun. Nyt olisi tarkoitus saada niitä isoja ahvenia. Plus 300 grammaa, jos semmosia löytyy, niin olisi ihan kiva. Tai haukia. Mutta tuota niin, tosi hyvä lähtö. Aurinko paistaa ja tuota niin, valua on jäällä. Ja täällä on hyviä länttejä, missä on pilkitty ja nostettu vesijääni. Niin on kyllä, ja pakkasta ei ole paljon. Että on aika, ja ihan tyve. Ihan tyve. Myllyt pyörii, mutta tuota niin, pinnassa ei tule ollenkaan. Että se on tuolla ylhäällä tuo tuuli. Mukava. Mukava keli. Ja pilkkiöitäkin on jonkun verran, että yksi teltta on tuolla ja toiset on Snowdogilla vissiin tuolla. Ja olisiko se nyt sitten se Otto Ahave? Sehän on Otto Ahave. Näepä irtikö siellä olisi lissi. Otto Ahave. Ukko on aina hukassa ekalla. Hyvän kokoista ahventa. Hyvän kokoista ahventa, kaikuluotain täynnä. Onko sillä joku sintti? Ei. Mä en oo varma, menikö mulla jikistä pohja tuo häntä poikki. Menihän se. Silti ne ottaa. Otanpa äkkiä meille jikki vaihtopää. Tuon ahkio. Pitäis olla. Hästäämistä. Siellä on isua kalla. Mitäs kalla paljon tuolla kaikulta? Siinä on uusi iki. Joo, harvoin menee poikki noita häntiä. Oliko toinen tälle kaudelle? Eivät toukasta välitä näköjään. Mulla on pysteri tuossa. Siitä tulee. Tämä ei ole niin iso. On! Otto Aali. Otto Aali. Tietenkin tulee siimaa sotku koko tuota. No miksi oli tuommoinen vetosa? Haluatteko nähdä paljonko tuolla on kallaa tuolla kaikuluotaimessa? En ole ehkä ikinä nähnyt tuommoista. En ole ikinä nähnyt tuommoista, ja ne syö kaikki. Kaikki on syönyt.
mikä se on, joka ei jää kiinni. Ja hyvä kokous. Taas häntä poikki. Tähän tuli tämmönen jikin kulutuspäivä kuule. Nyt mennään hännättämällä jikillä. Nyt on hännätön jiki. Hännätön jiki, katsotaan miten tulee kalle. Tuleehan sille. Etsiä se seuraava jiki. Seuraava jiki. Mulla on jiki suus. Siellä on nyt hännätön jiki mulla. Örikoukku. Nyt pieni. Oi hyvä, niin mä katsoin vaihtaa jiki. Nyt iso. Saapa nähdä kuinka pitkä pätkä tästä tulleeko. On syönillään tuo ahave. No nyt se hiljeni. Hetikö Sanna?
Etikö sanoin? Verikokkonen, me jiki häntä poikki. Hyvän kokoista ahventa. Ottaa tuohon värikokkoon. Ennen nuo pienet varmaan noita häntiä kattonut, nuo isommat. Ja sehän tulee elää. Kauanko mä olen? Pitäis katsoa tuolta. Siinä on kallaa tuossa. Aika passiivista. Äsken nousi, mutta ei nouse enää. Hän tuli otettuna kokoinen aa. Huulesta kiinni. Eläpä. Liukas paskinen. Nyt siellä ois. Ei mennyt kauan. Pieni. Miten takas kasvamaan? Äläkä katkaise sitä häntää sitten. On hyvä jiki. Niin kuule. Niin nopeat tärppi, etten kerennyt kameraa laittaa päälle. Oikea peto. Tämä on kyllä tämän kauan isso. Tämä on kauhean iso. 360 grammaa. Aurinko tulee puolen tunnin päästä näkyviin taas, niin varmaan alkaa syömään. Sitä ennen on varmaan vähän hiljaisempaa, että se huomasi heti kun aurinko paistaa, niin pum pum pum. Auringon lasku olemaan aika lähellä, että ei tarvi enää pitkään olla, niin lähdetty kuule kotiin.